nyt millä hetkellä hyvänsä. Tuuliklaanin partio tulee tänne ja käskee minun häipyä, joka antaa minulle hyvän syyn hyökätä. Okei tyypit, mihin se jäänis meni? Muistaakseni heitin sen tähän. Tuokso on vain ketoilta. En saa kuvitella, miten jänis meni. Moikkelis Tuuliklaanin kissat! Mä pöllin tän jäniksen! Kuulitteko? Minä veikkaisin, että tähtiklaani varasti meidän jäniksen. Ei, katsokaa ylös. Oi, hyvä haavukissa, oletteko taivaassa? Ei, mä oon puussa. Hän on puussa. Tiedätkö, mitä se meinaa? Valitettavasti kyllä. Voi taivas klaanikissat, antakaa anteeksi, että heitimme teidät pois metsästä niin kauan aikaa sitten. Ei, mä oon puussa ja mä oon elossa. Ja mulla on teidän jänis. Puissa. Oi, meidän pitää mennä nelipuulle. Tulkaa kaikki. Mä haluun vaan, että tyypit hyökkää mun kimppuun, joten mulla on syy tehdä kamalia rikoksia. Onko se niin paha? Tapa mut. Ei ole tapahtumassa. Joko? Voitko edes vahinnoittaa vähäsen? Tiedän, jos teen, niin sinulla on hyvä syy hyökätä kimppuun ja tappaa mut. Please! Absoluuttisesti ei.